Moikka ja kiitos kun olet taas löytänyt tähän Science and Cycles-kanavan pariin. Tässä pitkän sairastelukierroksen jälkeen niin alkaa mullakin elämä voittaa ja paranemaan päin onneksi lopuksi vihdoin. Kovasti muuttohommia olemme täällä tekemässä, joka on katsonut tuossa edellisen videon, joka julkaistiin tällä viikolla ekstrana. Siellä puhuttiin numeroiden kieli Merikisen kanssa, mitä erilaiset numerot tarkoittaa kodinmerkeissä. Niin siellä mainitsinkin, että ollaan etsimässä uutta kotia ja uusi koti löytyi vihdoin ja muuttohommat on tässä pahasti kesken. Mutta ei se mitään. Tänään meillä on vuorossa Venus, planeetta nimeltä Venus. Ja Venuksenhan liittyy tosi paljon semmoista, jos sanoo Venus, niin ihmisethän yhdistää sen kauneuteen, rakkauteen, naisellisuuteen, kaikkeen semmoisen kauniiseen, taiteeseen myöskin. Ja niinhän se onkin, että Venushan on naisellisuuden ja rakkauden planeetta, ja siihenhän liittyy paljon tämmöisiä mytologisia tarinoita myöskin. Venushan näyttää, miten me rakastetaan ja miten me otamme rakkautta vastaan. Eli hyvin paljon siis tosiaan, tai oikeastaan liittyykin siihen rakkauden ilmaisemiseen. Venushan kiertää aurinkoon alle vuodessa noin 225 päivässä, vähän alle, ja hallitsee vaaka- ja härkämerkkiä, ja oletushuoneena on 7. Ja niin kuin olen aikaisemmin jo sanonut, niin ne huoneethan tulee meillä sitten sen jälkeen, kun me ollaan planeetat käyty läpi. Eli nyt jos muuten astrologia tai huone tai muukaan asia ei ole sulle tuttu, niin ei hätää, kuljetaan asia kerrallaan ja sitten kun planeetat on käyty, niin katsotaan ne huoneet. Mutta semmoinen kiva asia tietää, niin Venushan on aurinkokuntamme kuumin planeetta, eli hottis. Kuumis liittyy myös rakkauteen. Tämmöinen, niin kuin mä sanoinkin, niin Venuksenhan liittyy tosi paljon tämmöisiä mytologisia tarinoita, niin Venushan on tunnettu mytologiassa roomalaisen rakkauden ja kauneuden jumalattarena, ja on ollut siis aina äärimmäinen naisellisuuden symboli. Sitten taas sen lisäksi Venus on myöskin sitten kreikkalaisessa mytologiassa, niin hän on tunnettu nimeltä Afrodite, joka myöskin on siis käytännössä sama asia, eri mytologia, niin joka sitten myös liittyy rakkauteen, kauneuteen. Ja Afroditehän on siellä kreikkalaisessa mytologiassa sitten aiheuttanut aika paljon hämminkiä sekä jumalten että sitten ihan kuolevaisten seassa. Ja useat tarinat kertovatkin, että Afroditella oli useampi rakkaussuhde ja näin ollen sitten useampi lapsikin. Onko se totta vai ei, kuka tietää. Ja sitten semmoisena ehkä kivana juttuna tietää myös, koska Venushan näkyy myöskin paljain silmin taivaalta, niin muinaisessa Mesopotamiassa Venus tunnettiin myös nimellä Ishtar, joka tarkoittaa, tai siis käännös siitä on kirkas tähti. Eli menee aika sille yksi yhteen, että näkyy taivaalta kirkkaana, niin hyvä nimi annettu. Mutta miten sitten Venus astrologisessa kartassa näyttää ja mitä se meillä kertoo? Niin kuin jo aluksi sanoin, niin se edustaa rakkautta, mutta sen lisäksi kaikkea siihen Venushan edustaa semmoista naisellista puolta. Aika usein sanotaankin, että naiset ovat Venukselta, miehet ovat Marsista. Ja se sanontahan tulee siitä, että Venushan liittyy naisellisuuteen. Tosiaan se näyttää sitä, että miten me otetaan vastaan ja mitä me ilmaisemme
rakkautta. Se näyttää myös meidän tyylitaju, meidän ulkoasu. Lisäksi semmoisia naisellisia piirteitä itsessämme sekä miehissä että naisissa. Ja tapa suhtautua rahaan, materiaan, kaikkeen semmoisen kauneuteen liittyvään. Sitä se edustaa. Tosi usein naisen kaartassa Venushan näyttää just näitä edellä mainittuja asioita, mutta ehkä vähän syvemmin. Eli sieltähän naisen kaartasta, kun katsotaan sitä Venusta, niin silloinhan pitäisi sitä katsoa just nimenomaan sillä silmällä, että miten se vaikuttaa meidän rakkauselämään, eli miten me otetaan vastaan, miten me annetaan sitä rakkautta, minkälaisia suhteita me halutaan luoda, eli onko ne enemmän semmoisia pinnallisia, onko ne syvällisiä, miten me ilmaisemme itseämme esimerkiksi rakkaudessa, ollaanko me sellaisia, jotka ilmaisee sanallisesti suuri elein, vai onko se kenties vähän toisinpäin, eli ei sanallisesti, vaan näytetään, ollaan vähän ehkä sisäänpäin kääntyneitä, ei ilmaista ehkä niin helposti omia tunteita. Se näyttää myös sitä, että naisen kaartassa siis etenkin, että minkälainen suhde meillä rahaan siis siinä mielessä, että meneekö se enemmän siihen turhamaisuuteen, eli käytetään rahaa kaikkeen semmoisen, mikä tavallaan edes auttaa sitä meidän omaa fiilistä ulkonäön suhteen. Käytetäänkö me rahaa semmoisiin asioihin, jotka hyvin paljon vaikuttaa tyyliin, ulkonäköön, kaikkiin ulkoisiin asioihin, vai onko se toisinpäin, käytetäänkö rahaa johonkin muuhun? Miesten kartassa sitten taas Venushan näyttää sitä, että millaisen naiseen se mies voisi rakastua ja millaista naista se mies haluaisi viereensä. Totta kai niin kuin myös miehen kartassahan näkyy se, että koska meillä kaikissa on niitä naisellisia ja sitten eli feminiinisiä ja maskuliinisia piirteitä, niin samalla tavallahan Venus näyttää myöskin miehen kartassa sitä, että minkälaisia feminiinisiä piirteitä hänessä on. Mutta erityisesti miehen kartassa se näyttää sitä, että minkälaisen naiseen se mies voisi rakastua ja minkälaista puolisoa on sitten etsimässä. Niin kuin aina, niin ollaan käyty läpi myöskin sitten väärällä ja oikealla tiellä piirteet. Eli jos henkilö on Venuksen väärällä tiellä, eli siinä negatiivisessa energiassa, niin silloin vähän niin kuin jo puolella sanalla mainitsinkin, niin tulee esille semmoinen turhamaisuus, pinnallisuus, pröystailevat luonteenpiirteet, materialistisuus, hyvin paljon ulkoasuun ja ulkoisiin tekijöihin keskittyvä ihminen on siinä tapauksessa kyseessä. Kun taas ollaan siinä Venuksen oikealla tiellä, eli siinä positiivisessa energiassa, niin silloinhan semmoinen henkilö on hyvin rakastavainen, hyvin hyvätahtoinen, avulias, taiteellinen, myös diplomaattinen, eli osaa neuvotella diplomaattisesti eri ihmisten kanssa eri tilanteissa. Parisuhteessa lempeä, hellä, rakastava, semmoinen hyvinkin naisellinen, semmoinen pehmeällä tavalla naisellinen henkilö on kyseessä siinä tapauksessa. Koska Venushan edustaa tosi paljon sitä meidän rakkauselämää ja niitä intiimeitä tunteita, niin sehän näkyy sitten myöskin, tai tosi paljon myöskin kertoo sitten niistä meidän ihmissuhteista, että minkälaisia parisuhteita me luomme. Eli se, että miten me ilmaisemme itseämme siinä parisuhteessa, että sanotaanko me helposti, että mä rakastan sua, olet tärkeä minulle, vai kenties näytetäänkö me sitä jollakin teoin,
eli tehdään aamupala valmiiksi tai muulla tavalla. Totta kai niin kun, nyt kun käydään taas läpi niitä kaikenlaisia piirteitä ja että ollaanko väärällä vai oikealla tiellä, niin tämähän on vaan se yksi seikka siitä koko kartasta. Nehän ei ole tavallaan koko totuus, koska siihenhän liittyy taas sit se, että missä planeetassa se Venus on ja sitten, että missä huoneessa. Eli ne kaikki asiat liittyy toisiinsa ja siinä sitten monta eri kerrosta vielä päällekkäin, että tämähän nyt liittyy ainoastaan siihen, että mitä Venus edustaa. Mutta se, että millä tavoin se sitten lähtee sitten muokkautumaan, niin riippuu taas siitä, että miten se siellä näkyy siellä sitten siellä syntymäkartassa. Tosi helppo esimerkiksi nyt siitä, että jos vaikka syntymäkartassa Venus vaikka sijaitsee Skorpionissa vaikka, niin siinä tapauksessa sellainen henkilö parisuhteessa, hän etsii tosi paljon syvyyttä, harvemmin on semmoisia kevyitä suhteita, yhden yösuhteita, ei ehkä niinkään arvostaa niitä. Suhteessa arvostaa enemmän semmoista syvyyttä, syviä keskusteluita, yhteyksiä. Hänellä on tosi tärkeä se semmoinen niin kuin pitkäjänteisyys ja sen niin kuin luottamuksen rakentaminen. Taas väärällä tiellä sitten, kun taas keskitytään niihin negatiivisiin puoliin, niin sitten mikäli se Venus on vaikka siinä Skorpionissa, niin voi tulla esille mustasukkaisuutta, semmoista kontrollin halua siinä parisuhteessa. Halutaan tietää, missä se toinen menee, onko meillä parisuhteessa, niin halutaan pitää tavallaan niitä lankoja kädessä, että olla sitten varma on semmoisia ehkä luottamusongelmia. Eli niin kuin sanoin, niin vaikuttaa tosi paljon ne eri sitten aurinkomerkit ja sitten myöskin ne huoneet vielä siinä rinnalla, että tämä info, mitä nyt tänään käydään läpi, niin sehän ei näytä sitten koko totuutta siitä kartasta ja sehän ei ole kenenkään henkilökohtainen kartta, vaan tässä käydään yleisesti läpi. Eli jos nyt haluat sitten henkilökohtaisesti tietää enemmän itsestäsi, niin ole yhteydessä minun sähköpostitse, joka löytyy tuosta videon alta informaatiosta tai sitten Instagramin kautta myöskin. Mutta jatketaanpa. Nyt vähän lähti sivuraiteille, mutta pysyttiin aiheissa. Sitten taas kun ihminen on siinä Venuksen väärällä tiellä, niin kun sanoinkin, että liittyy tosi paljon semmoista turhamaisuutta ja semmoista pinnallisuutta, niin sellaiset ihmiset, heihin liittyy yleensä myöskin semmoinen niin kuin tyhjyyden tunne sisällä, eli jokin puuttuu sieltä sisältä, eli on rakkauden puuttumista tai joku muu, mikä sitten on vaikuttanut tuohon ihmisen joko aikaisemmassa elämässä niin kuin, lapsuudessa tai on jotakin kokemuksia, niin sellainen henkilö sitten hyvin helposti yrittää sitä tyhjyyden tunnetta, mikä sillä sisällä, niin korvata ulkoisilla asioilla. Eli keskittyy hyvin paljon esimerkiksi oman ulkonäköön, muokkaa ulkonäköä, laittautuu erityisen paljon, keskittyy tosi paljon omaan tyyliin, kaikkeen semmoisen materiaan, koittaa siis korvata ulkoisesti sitä tyhjyyden tunnetta, mitä on sisällä. Sellaiset ihmiset myöskin, anteeksi, täällä parantumassa ollaan, mutta vielä väliin vähän yskyttää, mutta sellaiset ihmiset myös rakkauden etsinnässä, niin voi olla, että keskittyvät hieman semmoisiin vääriin henkilöihin siinä mielessä, että kun sieltä omalta sisältä se tyhjyys puuttuu, tai on ollut vaikka lapsuudessa jotakin puutteellisia kokemuksia rakkauden suhteen tai sitten jonkun muun asian suhteen, niin sellaiset ihmiset voi helposti sitten päätyä yhteen sellaisen kumppanin kanssa, joka ensisijaisesti tarjoaa heille vaikka materiaalisesti turvallista ja kivaa elämää, sen sijaan, että sitten se tunneyhteys taas niin kuin mätsäisi. Eli Venus siinä väärällä tiellähän on turhamainen ja rakastaa semmoista kaikkea kivaa ja materiaa, niin silloin kun se ihminen on siinä väärällä tiellä, niin silloin hän myöskin tavallaan keskittyy semmoisiin parisuhteisiin tai keskittyy niissä parisuhteissa
siihen kaikkeen niin kuin, kivaan materiaan. Eli jos pääsee matkustaa kivoissa paikoissa, pääsee käyttää rahaa mielinmäärin vaikka kodin sisustamiseen tai itsensä laittamiseen, kaikki mikä liittyy semmoisen niin kuin ulkoisen olemukseen, ei niinkään siihen, että mitä siellä parisuhteen sisällä sitten tapahtuu. Mutta kun ollaan siinä Venuksen oikealla tiellä, niin edelleen totta kai se ulkoinen olemus on tärkeä, mutta se ihminen myöskin tosi paljon, totta kai kaikki riippuu myös siitä, että kuinka paljon ihmiset tekee töitä itsensä kanssa ja kehittävät itsensä, eli tämä kaikkihan on itsensä kehittämisen tulosta myöskin, mutta ne henkilöt on siinä parisuhteessa tosi rakastavaisia, ne sellaiset ihmiset haluaa antaa sitä rakkautta eteenpäin, samalla kun tietysti ottavat sitä. Yleensä pitävät parisuhteessa sellaista harmoniaa, tasapainoa, rauhaa, dynaamisuutta, sellaista kivaa naisellista lempeyttä ja rakkautta tuo sellainen ihminen parisuhteeseen, jolla on se Venus siinä, joka on siinä niin kuin oikealla tiellä. Vielä siitä väärältä tiellä, eli jos ollaan siinä väärällä tiellä, niin silloinhan myöskin kaikki rakkauteen liittyvään otetaan kilpailuna, ja silloin sellaiset henkilöt hyvin usein ottavat kaikki keinot käyttöön, jotta he sitten saavat sen lopputuloksen, jonka ne haluaa. Eli varmasti jokainen meistä on joskus kohdannut sellaisen henkilön, josta nyt olen puhunut, eli joka on siinä Venuksen väärällä tiellä. Mitä tulee tyyliin ja ulkonäköön, nyt kun sitäkin ollaan tässä hieman käsitelty, niin yleensä semmoiset, jolla se Venus on siinä korostettuna, niin heillä on äärimmäisen hyvä tyylitaju, ovat ulkoisesti hyvinkin kauniita ihmisiä, he säteilee. Oikealla tiellä olevat myöskin, heillä on semmoinen ihana kyky myös kehua muita ihmisiä, saada muita ihmisiä tuntemaan itsensä kauniiksi ja usein sellaisten ihmisten seurassa, kun ollaan oltu, niin sitten sen jälkeen edelleen ne ihmiset saattaa tuntea, että vitsi, että olipa kiva tavata, että tuli niin hyvä mieli ja tulee itselläkin semmoinen olo, että vitsi, mä oon kaunis ja kaikki on hyvin ja mä oon rakastettu olo, niin ne ihmiset, jotka on siinä Venuksen oikealla tiellä, niin heillä on semmoinen kyky tosiaan saada muut ihmiset ympärillään tuntemaan olonsa kauniksi ja toivotuksi ja rakastetuksi. Se on minusta ihana piirre ihmisissä. Sitten taas siellä väärällä tiellä olevat. Edelleen se tyylitö totta kai, kun he käyttää tosi paljon sitten resursseja, erilaisia resursseja siihen turhamaisuuteen. Ja en sano, siis missään nimessä en sano, että ulkonäkö on turha, ei missään nimessä, mutta ehkä turhamaisuuden osalta mä tarkoitan sitä, että keskitytään liiakseen kaikkeen semmoisen materiaaliseen elämään sen sijaan, että lähtisi katsomaan sinne itsensä sisällä, että miten siellä voisi jotakin muutoksia tehdä, jotta tuntuisi itsestänsä paremmalta sen sijaan, että lähtee korvaamaan niitä pahoja, epämiellyttäviä tunteita ulkoisilla tekijöillä. Siellä väärällä tiellä olevat henkilöt ovat usein, niin kuin jo aiemmin mainittu, pinnallisia, joskus jopa saattavat olla laiskoja, ja heidän motivaattori usein on muiden kehut. Eli heitä motivoi eteenpäin muiden kehut samalla tavalla esimerkiksi rakkauden elämässä. Eli jos olen siinä väärällä tiellä, niin usein tosiaan siinä tapauksessa rakastutaan ihmisiin, jotka ovat ensisijaisesti rakastunut heihin ja sitten tavallaan niin kuin, kehuvat heitä ja motivoivat heitä sitten jollain muulla tavalla kuin sillä tunnetasolla. Joo.
Mutta niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut, jokaisella meistä täällä on aina mahdollisuus valita, että kulletaanko me siinä positiivisella vai negatiivisella tiellä. Eli niin kuin elämässä kaikessa on aina se positiivinen ja negatiivinen, niin sanotusti oikea ja väärä, niin me aina tehdään omat päätöksemme itse. Ja vaikka astrologisessa kartassa on joitakin asioita, mitä ei käytännössä niin kuin täysin ei voi muuttaa, mutta on kuitenkin paljon asioita jokaisessa meissä, joita me voidaan treenata pois. Eli jos on joitakin huonoja tapoja, joitakin käsittelemättömiä kokemuksia, niin ne kaikki on käsiteltävissä ja niistä huonoista tavoista me pystytään treenaamaan pois ja oppimaan pois. Se, miten paljon ihmisenä halutaan muuttua ja halutaan tavallaan ehkä kohentaa sitä omaa luonnetta ja käytöstapoja ja kaikkea tottumuksia, niin sehän riippuu meistä kaikista itsestämme, että kuinka paljon me jaksetaan tehdä niitä asioiden eteen töitä. Koska fakta on se, että aina astrologisessa kartassa, samalla tavalla kuin menee psykologin luo tai johonkin terapian, niin aina niistä tulee esille jotain meistä, jokin piirre tai joku asia, mistä me ei tykätä, mitä me ei haluta kuulla. Ja yleensä aina ensimmäinen reaktio on silleen, että en mä oo tollanen. Vaikka tosi yksinkertainen asia, että kumppani sanoo, että sä oot tosi mustasukkainen. Vaikka toinen lähtee käymään kauppaan ja sit sä katsot sieltä kellosta, että miksi sulla lähikaupassa kesti puoli tuntia, että onko käynyt jossain muualla. Niin ethän sä silloin halua kuulla, että sä oot mustasukkainen, koska eihän kukaan halua olla mustasukkainen, eikö vaan? Sehän niinku koetaan negatiivisena piirteenä, mutta sekin on sellainen asia, joka johtuu jostakin, tulee jostakin meidän sisältä. Ja tämä on sellainen piirre, johon pystyy vaikuttaa tekemällä töitä. Ja meissä on paljon semmoisia piirteitä, joista me ei tykätä, mutta niiden eteen töitä tekemällä niin ne muuttuu. Ja astrologinen kartta on hyvä itsensä kehittämisen työkalu sen osalta, että sieltä tulee paljon ilmi asioita, joita me tiedostetaan, mutta joita me ei haluta välttämättä hyväksyä. Mutta koska tänään meillä on perjantai, niin ajattelin sitten taas, että katsotaan mitä viikonloppu tuo, että mitäs kortit sanoo viikonlopusta. Mulla on taas nämä perinteiset Lenormandit käytössä. Niin katsotaan, keli täällä Vantaalla on ainakin hyvinkin sateinen, ollut nyt pari päivää, mutta katsotaan mitäs se viikonloppu meille yleisesti tuo. Eli mitä tuleva viikonloppu tuo tullessaan? Näyttää siltä, että viikonloppu on hyvin harmoninen, rakkauden täyteinen, tulee jotakin joko pikkuyllätyksiä, joidenkin toiveet ehkä täyttyy, jotain tapaamisia ehkä ystävien kanssa. Semmoinen hyvin harmoninen, kiva, rento kesäviikonloppu. Suhteiden osalta, mitäs viikonloppu tuo suhteisiin? Joku voi mennä naimisiin tai naimisiin, että rekisteröidään parisuhde tai tehdään jotain perintöasioihin liittyvää. Muutetaan ehkä jonkun rakkauden perässä. Eli semmoinen yhteen menemisen viikonloppu. Ja sitten taas töiden osalta, kaikillahan meillä ei ole viikonloppu vapaa, niin katsotaan töiden osalta, mitä työt tuo. Töissä näyttää olevan hieman semmoista nihkeyttä. Joitakin projekteja halutaan lopettaa, mutta niissä onkin hieman hankaluuksia niissä projektien lopettamisissa.
hieman päävaivaa, pitää jotakin fiksuja päätöksiä tehdä sen eteen, että saadaan projektit lopetettua. Hieman hankala näyttää olevan työrintamalla. Mutta jos et ole töissä, oot kotona perheesi kanssa, niin näyttää siltä, että sinulla tulee erittäin kiva viikonloppu. Sen verran korteista. Jos sulla on jotakin kysyttävää, tässä nyt korttien laitosta myöskin sen verran, että tämähän on semmoinen yleinen. Eli jos nyt maanantaina herät ja mietit, että ei mennyt yhtään näin, mitä se kertoi siellä Lenormand tästä kattokortista, niin tämähän ei ole henkilökohtainen ennustus. Eli jos sulla on jotain kysyttävää, joku huoli, joku murhe, johon halusit tietää, tai johon halusit jotakin apua, niin ole yhteydessä sähköpostitse tai Instagramin kautta. Laitan infot tuohon videon alle. Näet sieltä, pääset ottaa yhteyttä. Samalla tavalla, jos on kysyttävää astrologiasta, haluat vaikka kortin tulkintaa tai jotain tietyn osa-alueen tulkintaa, niin laita viestiä myöskin siitä. Kommentteihin odotan kommentteja kovasti, eli jos sulla on jotakin kommenttia tästä jaksosta tai sulla on toiveita tulevaisuuden jaksoista, niin laita niistäkin kommenttia, niin se auttaa minua sitten eteenpäin tässä YouTube-kanavan kehittämisessä. Sen verran ehkä tulevaisuuden osalta uutisia, että tuossa syksyn aikana varmaan toivon, että saisin tehdä ainakin pari jaksoa per viikko, mutta se, että missä kohtaa ei ole ihan varma, koska meidän perheeseen on tulossa uusi tulokas, eli meillä tulee toinen pieni vauva tänne kotiin tuossa lokakuun aikana, niin siinä sitten tulee varmaan joku pikku breikki, mutta sitten sen jälkeen sitten nähdään useammin ja puhutaan sitten vähän laajemmin kaikesta astrologiaan liittyvästä ja siinä vaiheessa varmaan ollaan päästy jo pidemmälle myöskin niistä alkeista, niin voidaan vähän laajentaa sitten muihin elämän osa-alueisiin sitä astrologiaa ja katsoa, että mihin kaikkeen se vaikuttaa ja mitä kaikkea sieltä voi löytää. Mutta kiitos tästä, että jos olet tähän loppuun asti katsonut, niin laita kommenttia, ole yhteydessä ja ensi viikkoon ja jos on alkanut kesälomat, niin hyvää kesälomaa. Heippa!